Sportlife EA on välttämättömiä aminohappoja sisältävä tuote. Tuote sisältää erilaiset aminohapot vapaassa muodossa ja keskinen oikeassa suhteissa. Tuotteen tarkoituksena on parantaa proteiinisynteesiä. Eli pienekin annoksina useita kertoja päivässä nautittuna tuotteen avulla saadaan proteiinisynteesi pidettyä aktiivisena ja proteiinin hyväksikäyttöä parannettua. Tuotetta voidaan käyttää aamulla, ennen harjoitusta, harjoituksen aikana, harjoituksen jälkeen. Käyttötarkoituksia on monia. Sopii sekä kuntoilijoille että tosissaan treenaaville kilpaurheilijoille. Tuote on erittäin hyvä makuinen, sekoittuu hyvin ja makeutettu stevialla, eli pyritty luonnollisuuteen siinäkin asiassa.